Nyt on 3 minuuttia 6 sekuntia eikä hyvätä. Sano sit kun hyppäät. Mä oon vitu kylmä. Kamera päällä. Oh. 10 sekuntia on mennyt aikaa. Sano sit kun lähdet hyppää. Jos on joku vika, mä hyppään heti. Hyppäät sä jo? Kelpa tää. Ei. Vittu, mä tästä alas, mä päähän. Sä ilmassa. Ui vittu. Hyppäät sä jo? Ei. Sun pitäis sanoa, Herra, avaa minun huuleni. Amen. Jumala. Vittu, sä oot tyhmä. Ei älä. Nyt on harjoiteltu, nyt voi tulla. No. Sano kirkasta kasvi, niin me saamme avun. Perälteen. Oh. Tää varot sitä. Ui vittu se on tyhmä. Tää on helppo. No, kauan vielä. Muistan vittu, mä tuun ajallaan. Ota 2 minuuttia on miettinyt. Ui vittu, nyt se tapahtuu. Ei mun käsi kramppaa kohta. Mä oon kuvannut jo 2 minuuttia. Jotain kato hauskaa. Ai saatana! Tikka tuu vetää pois täältä. Tää on pakko kuvata loppuun osa aika. No pelastaja saapuu siinä se on. Ei tuuka jeestä pois. Kyllä se pääsee. Tuuka he jeesat on. Joo. No. Tunnet sä mitään niistä? Oliko vittu? Ei saa vitun vettä juo. Mä otan heti tänään koneella. Sieltä saapui sankarit. Siinä he ovat, katsokaa.